Miamiissa ollaan vihdoinkin. Hyvin lähti homma käyntiin, laukku jäi jonnekin JFK Miami välille. Laput on täytetty jo, huomenna aamulla pitäisi saada laukku. Mut hyvä puolen se, ettei tarvitse paljon miettiä mitä huomenna laittaa päälle. No niin, ensimmäinen aamu on tässä jo pitkällä, kellokin on 9:30. Laukku on saatu takaisin, se on tuolla. Tässä meidän hienossa 8-paikkaisessa Toyota Siennassa. Nyt ollaan tästä tekemässä eka pikastoppi Walmartiin, sen jälkeen lähdetään Evergladesiin kattoo vähän krokotiileja tai alligaattoreita, mitä lie. Jonka jälkeen lähdetään ajaa kohti Key Westia ja sinne mennään kattelemaan sitten pressavaaleja. Ehkä muutama mojito otetaan Hemingwayn kunniaksi. We are going to be slowly going down the channel, so if you guys have cameras, make sure you have them ready at all times because these boats do not have brakes or reverse. Budweiser on jenkeissä kova juttu. Tälleen oluen vihaajana, lähinnä lonkeroa ja muiden sokeriliikko lipittäjänä, niin täytyy sanoa, että tää on lähinnä tämmöstä vähän maltaalta maistuvaa vissyä ja ei kyllä varmaan niin oluen ystävät Suomessa osaa arvostaa yhtään. Jos Lapin kultaan mietoa litkua, niin tää on oikeesti sitä novellee, jossa on pikkuinen maltaama. Paras on sitten täältä löytyvä Bud Light Lime-versio, joka on sitten jo niin lähellä tämmöstä maustettua vissyä kuin vaan voi olla. Nyt ollaan täällä Alligator Alleylla menossa kohti Fort Myersia, niin kuin alunperinkin oli suunniteltu. Eilen jaksettiin ajaa tonne 8 asti suoraan Key Westistä Sunriseen. Hotelli varattiin
Mäkkärin ilmasta wifi hyödyntämällä suoraan netistä ja maksettiin siinä. Ei muuta kuin tiskille vaan ja avaimet kouraan. Uni tuli aika äkkiä eilen illalla venereissun jälkeen. Tänä aamulla sitten käytiin suunnitelmien mukaan tuolla Sawgrass Millsissä ja siellä tommonen 4 tunnin shoppailureissu tuotti aika paljon ostoksia. Siellä on Armani ja Hilfigerin laukkuja nyt täynnä peräkonttia. Katsotaan sitten, kun tossa on vielä tommonen 40 mailia suoraa tietä. Alligator Alleystä ei montaa mutkaa löydy. Ja jos Fort Myersissa päästäis ampumaradalle, niin saa vähän taas kokea jenkkimeininkiä. Oliko tää Räikkösen voitolle taas? Juu, tää on kyllä. Mestaruus meni, mutta voitto tuli. Kyllä. Tultiin nyt sitten täällä Fort Myersissa Mel's Dineriin. Sisustus näyttää, en tiedä onko tää nyt 70- vai 60-luvulta. Bud Light maksaa hanassa. Olis tää nyt $1.70. Eli aika kallista. Ruokaa on varmasti hyvää ja epäterveellistä. Kaiken näköistä sotkua. Tulee mulle pizzaa ja burgeria noille 2. Tää yksi hurja vetää vaan nestetankkauksella. Mutta tosiaan kannattaa ehdottomasti mennä tämmöisiin pikkumestoihin täällä. Eikä niitä aina niitä tylsiä mäkkäreitä ja beekoita. Katsotaan mitä ruokaa tulee. Jatketaan tästä. Suorittamista kyllä lomalla. Taas ollaan oltu liikkeellä ja kohtu tunnin verran ja kello on vielä 8. Nyt lähdettiin Fort Myersista kohti Tampaa ja meinataan mennä tuonne Busch Gardeniin. Täksi päiväksi sitten varattiin keskustasta hotelli. Oli selkeästi kalliimpi kuin muut, mutta nyt pitäisi olla hyvä paikkakin. Siellä meinataan olla sitten sunnuntaihin asti ja sunnuntaina lähdetään katselemaan sitä jenkkifudista sitten. Mutta tänään Busch Gardeniin ja hurvittelemaan huvipuistoon. Tonight I'm gonna have myself a real good time. I feel alive, and the world I'm turning inside out. Yeah, I'm floating around in ecstasy. So don't stop me now. Stop me, 'cause I'm having a good time, having a good time. I'm a shooting star leaping through the sky like a tiger, defying the laws of gravity. I'm a racing car passing by like Lady Godiva. I'm gonna go, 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 there's no stopping me. I'm burning through the sky, yeah. 200 degrees, that's why they call me Mr. Fahrenheit. I'm traveling at the speed of light. I wanna make a supersonic man out of you. Don't stop me now. I'm having such a good time. I'm having a ball. Don't stop me now. If you wanna have a good time, just give me a call. Don't stop me 'cause now. I'm having a good time. Don't stop me yes, now. I'm having a good time. I don't wanna stop at all. Yeah. I'm a rocket ship on my way to Mars on a collision course. I am a satellite. I'm out of control. I'm a sex machine ready to reload like an atom bomb about to explode. I'm burning through the sky. Yeah. 200 degrees, that's why they call me Mr. Fahrenheit. Oh baby! Nyt kasku kyllä vittu rahat. Aivan varmasti tää. Hold back on the handrail and brace yourself for the forces of the splash. Hevos perässä. Fiilikset, no vielä ollaan märkänä ja hyvät laitteet on ollut kyllä Busch Gardenissa, täytyy antaa pisteet siitä. Ja jonot ei oo ollut pitkät. Joo, ei olisi paljon parempaa aikaa kyllä voinut valita vuodesta. Mihinkään ei ole tarvinnut varmaan 10 minuuttia pidempään jonottaa.
eilen päätettiin vähän pestä pyykkiä ja ne ei oikein kuivunut tässä yön aikana, niin onneksi hätäkeinot keksii. Hotellista löytyy aina silityslauta ja rauta. Pitää vähän boksereitakin kuivailla ja kerrankin silittää. Tulee tosi hyvää jälkeä ja ne on sit tosi pehmeät jalassa ja kaikkea kivaa. Hotellithan täällä ei tosiaan ole turhan kalliita. Tääkin paikka oli kokonaiset $60 yö sisältäen laadukkaan aamupalan, josta voi kyllä painosanalla laadukas, siitä voi olla montaa mieltä. Lähinnä paahtoleipää, mehua, kahvia, mistä sattuu automaattista tai pannusta. Jotain ihme tällaisia hilloja tai mitä vastaavaa leivän päälle saakaan laittaa. Ja tänään oli jopa jogurttia ja hedelmiä, mutta ei tosiaankaan mitään kunnon hotellien aamupaloihin verrattavissa olevaa. Mutta mä jatkan tästä näiden silittämistä ja kohta lähdetään kattoo kun valas menee putkesta lävitte. Supersonic woman of you. Don't stop me, don't stop me, don't stop me. Hey, hey, hey. Don't stop me, don't stop me. Ooh, ooh, ooh. I like don't stop me, don't stop me. Have a good time, good time. Don't stop me, don't stop me. Oh. Supersonic man out of you. Don't stop me now. I'm having such a good time. I'm having a ball. Don't stop me now. If you wanna have a good time, just stop me now. Stop me now. I'm having a good time. Don't stop me now. I'm having a good time. I don't wanna stop at all. Jenkeissä ei tosiaan tarvitse käyttää ainakaan Floridan osavaltiossa kypärää rätkällä ajettaessa, mutta on se hyvä silti olla mukana, jos kaatuu, niin voi laittaa sen sitten päähän. Jenkkilä on kaksinaismoralismin kehto. Täällä tietenkään ei alkoholia saa julkisella paikoilla nauttia, se on ehdottoman kielletty. Siitä voi seuraa todella isot sakot ja jopa pidätys. Mutta niin kuin kaikissa kaksinaismoralismin kehdoissa, täälläkin asian on helppo ratkaisu. Se mitä ei näe, sitä ei ole olemassa. Erittäin hyvä tämmönen tölkin kylmänä pitäjä kautta käsien lämmittäjä. Laitetaan tölkki sinne. Jos kuka tahansa virkavaloedustaja kysyy, täällä on Spritea tai oikeastaan eihän se hänelle mitenkään kuulu. Tälleen voi sitten juoda täällä julkisilla paikoillakin ihan niinku lystää. Paperipussi on toinen jo legendaariseksi muodostunut vaihtoehto. Mutta me jatketaan tässä käsimunan heittelyä ja nautitaan tätä Spritea.
vähän vettä täällä Floridassa näköjään nyt sitten. Kennedy Space Center ollaan matkalla ja onneksi se ilmeisesti on kuitenkin pääosin sisätiloissa, niin ei tarvitse pahasti kastua. Ja tärkeintä on se, että Toyota Siemassa, niin kuin me tätä Siennaa kutsutaan, on lähes kuitenkin toista milliä renkaissakin uraa jäljellä. Ja täällä asfaltti on kuitenkin sileitä kuin vauvan pylly. Mutta onneksi tie sentään on suora. Katsotaan kauan tämmönenkin kuuro täällä kestää. Taidettiin kevyesti mokata tää lähtö. Tässä on reilu tunti 10 minuuttia aikaa enää kun varikko on auki. Sinnehän meillä on nämä liput myös. Ja sinne oli tarkoitus mennä. Tässä ollaan nyt matkattu jo kohta 1,5 tuntia tätä noin 45 minuuttia kestävää matkaa. Eli kevyt virhearviointi tuli tehtyä tässä, mutta noustaan ja kaadutaan yhdessä. Katsotaan nähdäänkö varikkoa yhtään nyt sitten tämän reissun aikana. Eilen jätettiin se jo väliin sen takia, että olisi pitänyt lähteä niin aikaisin radalle. Eikä tapahtumia olisi kuitenkaan ollut kauhean paljon. Mutta ei se mitään, kisa nähdään kuitenkin. Ehkä. Vaikka Jenkeissä ei julkisella paikalla muuten saa alkoholia juoda, niin urheilutapahtumissa toisin kuin Suomessa, niin täällä oikeastaan tyrkytetään tätä laittikaljaa joka paikoissa. Hienona yllätyksenä on se, että tänne tanssikisoinkin saa coolerissa tuoda omia juomia yhden tuommoisen pikkusen verran, johon menee sixpackiin. Eli jotain, mikä Suomessakin olisi urheilukatsomus oppii. Täällä ei ole yksikään ihminen kuitenkaan mitenkään sekaisin ja hinnat ei ole turhan korkeita. Tämmönen reilu puolen litran olustölkki maksaa $6, eli se tekee semmoisen
5 euroa pikkusen alle. Ei tässä muuta, katsotaan NASCARia lisää jotain kaljaa. Vaikka Jenkeissä polttoaineen hinta on viimeisen 4 vuoden aikana tuplaantunut, ei se vieläkään kauhean kallista ole. Gallona maksaa tosiaan ton halvimmillaan alle 3,30 ja sehän on 3,8 litraa, eli siitä tulee tommonen 70 senttiä per litra hintaa euroissa. How was that? That was sick awesome. Pretty cool, huh? Awesome. Yeah, I need to get my license. Awesome, man. That's what I want to hear. Nyt tässä istutaan Miami Beachissa parvekkeella. Ja viimeinen ilta alkaa. Huomenna aina lennot edessä, niin pitäisi vähän summata tätä reissua ja mitä tästä jäi käteen. Ensimmäisen varmaan on se fiilis päällimmäisen mielessä, että tänne on pakko tulla takaisin joskus. Ei välttämättä Floridaan, mutta Jenkkeihin kuitenkin. Tää ihmisten sosiaalisuus, avoimuus, ja se on suomalaiselle jotain ihan täysin käsittämätöntä, mutta toisaalta jotain niin arvostettavaa. Eli varsinkin tommosissa pienimmissä paikoissa, kun ihmiset kuulee, että me ollaan ulkomaalta, ei tunnista kieltä, ne tulee kysymään, mistä me ollaan, miten menee.
mitä me ollaan tykätty, kertoo paikkoja, missä meidän pitäisi käydä, antaa vinkkejä. Ihan vaan sitten jutellaan, keskustellaan siitä, mitä eroja meillä on maiden välillä. Ja se on niinku jotain, mitä ehkä Suomenkin toivoisi, mutta niin kuin tuli sanottua, niin itsekin on just semmonen, että ei vaan tuu vieraiden kanssa juteltua. Täällä kun ne paikalliset tekee sen aloitteen, niin se on helppoa. Sitten toisaalta, mikä tässä Miamissakin ehkä Key Westissä jäi päällimmäisen mieleen, on se, että tämmöiset turistikeskeiset paikat, niin ne ei ole ehkä niitä, jotka olisi niin se juttu semmoisille ihmisille, jotka ei halua vaan rannalla löhöilyä ja tämmöistä perinteistä lomailua, vaan haluaa oikeasti tutustua siihen paikalliseen meininkiin. Eli itse ainakin parhaat fiilikset jää tuolta Fort Myersista, Daytona Beachiltä. Tampakin nyt, vaikka kolmanneksi suurin kaupunki onkin, niin ei ole todellakaan mikään turistien suosima paikka. Eli just tämmöiset paikat, jossa ei ulkomaalaisia paljon näy, niin niissä sit saa oikeesti sitä aitoa jenkkifiilistä. Toinen mieleen jäänyt juttu oli toi jenkkien liikennekulttuuri. Hyvin tuli tuossa pari viikon aikana huomattua, miten vinossa se oikeastaan on täällä. Kauheasti ei vilkkuu käytetty. Rekat aili ohi 70 mailia ja stop-merkki on lähinnä viitteellinen. Mutta tää alkaa olla tässä ja toivottavasti edes joku jakso katsoa tänne asti. Ja ehkä joku myös sai tästä sen kipinän lähteä itsekin Amerikan ihmemaahan. Minä kiitän seurasta ja katsotaan sitten ensi kerralla uudestaan. I mean, no, that lady needs a dick in her mouth for sure.